Moi! Tänään mä opetan teille, miten kysyä kysymyksiä suomeksi, tai oikeastaan miltä suomalaiset kysymykset kuulostaa. Nimittäin mä tajusin hiljattain, että suomalaiset kysymykset ei ole aivan yhtä yksinkertaisia kuin joissain muissa kielissä, kuten vaikkapa ranskassa, jossa sä voit vaan sanoa saman toteamuslauseen, mutta vaan nostaa äänen korkeutta lopussa. Ça va? Ça va. Ja tästä päästäänkin tämän videon tärkeimpään aiheeseen. Nimittäin suomen kielessä kysymyslauseissa ei käytetä nousevaa intonaatiota, eli sävelkorkeutta ei nosteta lauseen lopussa. Mä en ole koskaan edes ajatellut tätä, mutta nyt mä ymmärrän paremmin, minkä takia me Ranskan tunneilla harjoiteltiin sanomaan lauseita niin, että me väkisin nostettiin sävelkorkeutta lopussa. Meillä ei ole tätä suomen kielessä. Eli jos ranskaksi sanottaisi tu veux du chocolat, suomeksi se ei ole haluatko sä suklaata? Suomeksi kysymyksissä käytetään laskevaa intonaatiota korkealla aloituksella. Eli haluatko sä suklaata? Ja itse asiassa mun mielestä kuulostaa, että se menee tässä keskellä jopa hieman korkeammalle, eli haluatko sä suklaata? Mutta loppu on aina matalampi. Mä en tiedä, mistä tämä johtuu, mutta mä uskon, että yksi syy on ainakin se, että Suomessa kysymyslause on erilainen kuin toteamuslause, joten sun ei tarvi osoittaa sun sävelkorkeudella, että tämä oli kysymys. Eli tietenkin, jos käytetään kysymyssanaa, lause alkaa sillä sanalla, eli mitä kuuluu? Minne sä oot menossa? Missä sä oot ostanut ton laukun? Ja jos ei käytetä kysymyssanaa, vaan lause alkaa verbillä, siihen lisätään ko pääte tai puhekielessä x-pääte. Onko sä kunnossa? Onko mulla jotain hampaissa? Tuutko sä kotiin syömään? Ja sama homma, jos kyseessä on kielteinen kysymyslause, eli silloin aloitetaan sanalla ei, johon vaan lisätään tää pääte. Eikö sä haluukaan suklaata? Jos te olette opiskellut kirjakieltä, niin te olette oppinut tämän lauseen sellaisella tavalla, mitä kukaan suomalainen ei käytä normaalissa elämässä, eli etkö sinä haluakaan suklaata? Eli puhekielessä kysymykset on hyvinkin erilaisia kuin kirjakielessä, minkä takia mä oon päivittänyt mun suomalaisten verbien käsikirjan niin, että kaikista 10 yleisimmistä verbistä on nyt myös kysymyslauseversiot sekä kielteisessä että myönteisessä muodossa. Mä laitan linkin tämän videon alle, jos sä haluat tämän käsikirjan ja oppia käyttämään Suomen 10 kaikkein yleisintä verbiä sekä toteamuslauseessa että kysymyslauseessa kaikissa aikamuodoissa ja persoonamuodoissa. Lopuksi vielä yksi puhekielen erityispiirre. Joskus me yhdistetään kysymyssanalla ja verbillä alkava kysymyslause. Eli onko sä missä töissä? Tuutko sä milloin kotiin? Älä kysy multa miksi, mutta näin se vaan on, ja sä tuut varmasti kuulemaan tämän rakenteen normaalissa suomalaisessa puheessa. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Moikka!